Kauhean rapina sieltä kuuluu. Laitetaan tänne sähköä tänne telkkariin ja katsotaan mitä tää tekee. Mahtaako tää lähteä päälle? Meni valmiuteen. Ei vittu, taustavalot sytty. Ei jumalauta, heittääks ihmiset ehjiä telkkareet vittu menemään? Mulla on siinä nyt sitten ehjä televisio päällisin puolin. Tai sitten oikeesti täällä ei kovin isoa vikaa saatana voi olla. En tiedä, kyllä tää on järkyttävää. Tällainen Sonin TV se nyt tulla tupsahti. Eiku vittu, onks täällä paneeli paskana? Onks tossa joku viiva tossa keskellä? Onks tää? Tämähän nyt näyttääkin siltä, että onhan siellä puoli kuvaa vaan näkyy. Ei vittu, näkyy se siellä alhaallakin. Tää varmaan kulkaa ihan ehjä vehje. Onks tää vielä semmonen vehje, että tän sais niinku viriteltyä kuntoon. Vähän näyttäisi siltä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Ehjä Sonin TV. Ei vittu siis oikeesti mitä haaskausta. Sonin Bravia. Vähän tässä on tällaisia jälkiä. Tuossa on tuollaiset muovissa jäljet, ei haittaa mitään. Sitten, joo, ei tässä ole niinku mitään vikaa tässä vehkeessä. Tuolla on pienet jäljet. Ilmeisesti tää on heitetty sinne lavalle, mutta mistä mä sen koukkasin. Tällainen TV tuli tänään. Silleen. Mä otan vielä kuvan teille tähän, niin näette minkälainen vehe tää on.